on nyt 5 aamulla ja mulla on siinä mielessä hyvä mahdollisuus ollut, että mä saan tehdä työpaikalla omaa autoa. Mä oon kiitollinen siitä, että mä saan sitä duunata, eli mä tuun tänne aika lailla ennen duunia. Aamulla mä oon tullut 4-5 aikaa saada sitä aikaiseksi. Mä oon tehnyt tänne enemmän tilaa tänne taakse. Me saadaan toi auto suht lattiaan tosta. Tonne pitäisi nyt pikkuhiljaa peltiin rupea hitsaa. Mulla on tarkoitus, että silloin kun se on ihan ala-asennossa, niin silti renkailla on mahdollisuus liikkua siellä. Eli pystytään rullaamaan myös tollasenaan etupäätään. Nyt on vähän sovittelua täällä, mutta tuolta pitää tehdä lisää tilaa, noi kulmat tuolta nappaa. Siihen pikkuhiljaa sovittaa, minkälaisia kaaria tuun tekemään, ja mä tuun tosiaan tekemään nyt ihan pellistä, eli mä hitsaan ihan korimyötäisesti, ei tuu enää niinku pultattavia. Täällä puolella sama homma, täällä on niinku hyvin tilaa, ei makaa enää renkaan päällä. Täällä kans. Pitää tuolta kulmista sisältä vielä ottaa, että mahtuu sitten kääntyessään myös rengas liikkumaan, et tossa näkyy toi kulma tuolla ja sitten toinen puoli. Se on hienoa, että saa duuniaikana väsää omaa autoa, tai ei siis duuniaikana, vaan duunipaikalla. Meillä on tosiaan siis kevätkauden avajaiset 18. ja 19. päivä 4. Eli olikohan nyt viikko sitten Aasiassa jälkeen. Olisi makea, että jengi tulisi tänne, ihmetellään autoja, mä koitan omaa autoa saada valmiiksi. Siihen päivämäärään mennessä yritetään, en lupaa mitään. Sitten tulee myös jotain muuta kalustoa tänne ja sitten näitä meidän autoja näytillä. Ja sen jälkeen olisi tarkoitus lähteä täältä letkaajalla, hyvällä hengellä, hyvällä porukalla. Lähtisi täältä sitten tonne Porvooseen päin. Olisi makeet, jos kaikki pääsis mahdollisesti mukaan, niin saataisiin hyvä iso lössi tänne ja sitten siitä lähtee eteenpäin. Se mitä mulla on tänään ajatuksena, hitsaamaan tonne peltiin. Nää renkaat mä vien autotekille, nää takavanteet renkaineen. Tilasin sinne leveämmät takanakit. Tässä on nyt 265, 35, 18 ja 285, 35, 18 tulee tähän tilalle. Niin ei oo niin jäätävän isolla venyllä. Saadaan se jollain tavalla sopivamman näköiseksi. Autotekko on tässä ihan parisadan metrin päässä. Siellä mulla joskus vanteet sorvattiin. Mä vien sinne ne vaihdettavaksi ja sitä kautta tulee myös renkaat. Etuset varmaan tulee noitte 255 tiloille 265. En ole varma, katsotaan ehkä jossain vaiheessa. Mut mä teen ton eteen nyt vähän kans tilaa sitten, että mahtuu kääntymään. Ja sit jos sinne leveämpää heittää, niin mahtuisi nekin kääntyy. Jatketaan näillä. Tänne pitäisi tehdä nyt suoraa peltiä. Lähinnä just sillä lailla, että se pelti tuossa aikaisemmin, kun se on tullut vähän jyrkemmin tästä, niin se on ottanut sitten renkaaseen kiinni. Otan tästä vielä vähän matalammaksi tätä, että saadaan tuolta sitten suoraan tänne. Niin tää ei ota missään kohtaa sitten renkaaseen kiinni. Täältäkin on joutunut vähän ottaa pois. Hitsataan sitten tonne. Vasten ja pilattu. Tosta otin nyt palaa pois, tosta vedetään enemmän tuolta sisäkautta, hitsataan kiinni. Tosta sama homma, jyrkkä mutka pois, vedetään se suoraksi. Sit mahtuu hyvin liikkumaan. Täälläkin nää pussit nyt varmaan ihan hitusen ottaa tonne. Eli tuolta mä oon ottanut semmoset alkuperäiset kiinnikkeet, VG tehnyt sinne vahvikepellin. Raptor pinnotteesta vähän testiin. Se aika kovaa kamaa on. Tuosta nyt on pintaa hiottu paljaaksi. Reunat tuolta. Sitten saa sinne hitsattu kiinni.
ihan nopea kuteet ja tosiaan nyt mä menen sinne autotekille vielä noin renkaat ja katsotaan saaks ne siinä samalla ne vaihettuu vai käyks ne sitten myöhemmin tosta hakee. Mut se on tossa ihan vieressä, niin se ei niinku matkalta oikein mikään ihmeellinen oo. Siihen vaihoin ihan tämmösen CarPlay-soittimen kans, ihan pioneerin soitin. Vähän parempi kuin se Kenwood, mikä mulla tossa vähän aikaa sitten oli. Se on ihan tässä parin mutkan takana. Ei mitenkään ihmeellinen matka oo. Katsotaan jos äijät sais saman tien tehtyä. No niin, nyt mä oon tosiaan tämän yhden kulman näistä neljästä hitsannu. Tää mahtuu tässä just vähän liikkumaan. Semmonen asento ilman minkäännäköistä jousta iskaria. Eli se tulee tosta vähän ole alempana. Mä vähän naputtelen tota varmaan vielä tuolta tänne päin. Niin saadaan tänne muutama milli varmaan lisää. Tiputetaan toi tosta alas. Tonne mä hitsasin peltiä. Tuolta ylhäältä. Toho. Ja tonne tosiaan tein tommosen syvennyksen ja sinne laitoin 3 millistä vahviketta. Hitsasin sinne kiinni ja mahtuu pussi sitten siellä liikkumaan. Ja joo, nää hitsausjäljet, en oo mikään ammattilainen, niin ihan turha kommentoida niistä. Siihen tulee sitten vielä massat päälle ja maalit sun muut. Sitten seuraavaa puolta. Tostahan sitten näkee ton uuden renkaan, miten se tuohon soveltuu. Ei ole niin paha veny, mitä se tuossa aikaisemmin oli. Näyttää kyllä paremmalta. Nyt on tosiaan Breviksen yksi takakulma hitsattu pyörän kotelo sillä, että rengas mahtuu liikkumaan. Aikaisemmin se on makannut renkaa päällä, ottanut kiinni. Mut nyt mä tein tilaa sitten, että siellä mahtuu ihan kunnolla rengas pyörimään maksimimadalluksella. Mut katsotaan miten tää pikkuhiljaa tästä etenee ja missä vaiheessa me saadaan tää auto mallilleen, mutta ei siinä. Me nähdään taas ensi videossa ja se on täysin kertaa. Moro!